Mitä mä teen? Miksi mä teen tän? Normaalilla mennään. Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior and encouraged ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo. And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville. Seems the Arapaho Park Services will be spraying for an infestation of box... Tää on Outlast 1. Ja mulla täytyy loppua. Outlast 1. Ja nukkumaan meidän varmaan joskus 3 aikaa. 4 tuntia nukkuu. En tiiä. Katsotaan. Ootko pelannut ennen Outlasti? Mä oon vetänyt vissiin ekan tehtävän. Joskus. Mutta en tykkää. En pistä valoja pois. Mä en pysty siihen. Sikana. Ilos vas honor. Meikäläisen amikkelsa. You can zoom. Joo. Laita sykeen mittari. Vittu mulla... Ei vitsi, mulla ei oo... Munka... kellossa akkua. Pitää taas avata kissalle ovi. Sykemittari olisi hyvä, mutta kun ei mulla akkuu siinä. En mä edes älynyt tota. Jos mä olisin älynyt, olisi pitänyt tehdä.
neljästä yhtä. Mikä sä oot? Mikä sä oot? Vittu. And who are you then? I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling. Ratska varmaan hievahtanut senttiäkäsiä, kun se menisi. Ei, mä en ymmärrä. Kuka ei terve järkinen pelaa tämmösiä pelejä? Hola? Kuka terve järkinen pelaa tämmösiä pelejä? Kattoo tämmösiä elokuvia. Mä en ymmärrä. Mä en tiedä yhtä. Mä oletan, että... En tiedä. Enkä halua. Tykkääkö kukaan teistä kauhupeleistä? Niin mun oikeesti. Pelaako joku teistä kauhupelejä niinku, koska se on kivaa? Katon niin toi säikäyttä. Mikä sä oot? Teillä ei oo kaikki hyvin. Itse palaan Phasmophobiaan. Mikä näissä kiehtoo?
keycard. Miten saan kello lisää aikaa? Jäsenyydet, donaukset. Pysty. Oi Antsa, arvosta erittäin paljon. Tier 2, se on 15 minuuttia lisää. 19 tuntia, 60 minuuttia. Tehdään sitä kertaa 6. Voiko joku laskee? Paljon on 19 tuntia plus 10 minuuttia. Sitten, jos joku osaa, niin saa ottaa näitä juttuja klipeille. Näissä saa hyviä TikTok-matskuja, mitä näitä ikinä onkaan. Kiitos Antsa, erittäin paljon. Arvostan tosi paljon. Meillä nyt on subeja 43. Mene nopeammin. Ei. Päivitin molemmista. Mikä se on? Kyllä mä pääsen nukkumaan. Mä tuun nukkumaan. Viimeksi me ei nimittäin nukuttu ja mulla oli tosi huono olo. Niin nyt on pakko nukkua jossain vaiheessa. Ei, mä en pysty. Pysähtyykö timer, kun nukut? Ei pysähy.
en mä pysty. Meneekö uudet? Menee. Ei tässä ole mitään järkeä. Kymmenen tilaa, niin 1500 on täällä. Se olisi aivan upeeta. Se olisi aivan upeeta. Mut. Ei. Mä en pysty. Verovapaippi. Niin. Niin. Mitä järkeä. Kyllä tässä niinku vielä ennestä pitää palata jotain muutakin. Jotain GTA tyyli. San Andreas. Jotain. Saada sydänkohtaus, se on pahinta. Tuo tilaaja. Tällä hetkellä 1490. 10 tilaaja enää niitä giveaway. Me ollaan tehty jo yksi giveaway. Arvottiin. Katsojan valitsema peli. 3 peliä vaihtoehtona. FIFA, Formula ja VRC. Ja toi giveaway sama juttu. Pidä vaan läpi. Kyllä mä tätä kokonaan pelaamaan. Se on varma. Ei voi olla hyvä. Ratska ei voi palata. Hei, mä en oo ikinä ollut kauhupelien ystävä. En oikeesti ikinä. En kauhuleffojen, en kauhupelejen. Mä en tykkää mikään. Älä sano, että se voi katsoa nää läpi. Älä sano, että se voi katsoa nää läpi. Se on 5 vai Blackmailia? Leikka 5 ohjaa. Tiedykkönen maksaa 2 €.
Ei. Kumpi on hieman parempi? Mä tykkään pleikkautusta tosi paljon. Tosi hyvä tuttu kädessä ja yllättä hyvän kokonaan. Niin sanoo, että täällä joku reaktori. Ei täällä ole mitään. Olisiko täällä? Ei tää sama paikka. Jos saisin valita, niin ei kyllä mitään. Nämä on pahat nämä kissat. Koko ajan tulee sisään ja ulos. Mun on pakkana välillä käydä laittaa kiinni, koska mä en voi herättää vanhempia. Ananas ei kuulu. Kissan nimi on Lola, Ili ja Lulu. Meillä on 3 kissaa. Sorry, my son. I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Not yet. There is so much yet for you to witness. Will you see it? Can you? Our Lord, the Wall Rider, tearing his truth into the unbelievers. The only way out of this place is the truth. Accept the gospel. All doors will open before you.
tässä tän. Sitten koko ajan. Mielenterveys ei vähän. Ja nytkö se lähettää sulla? Voi jumala. Kun mä en ole tätä ovea kiinnikään. Sen on pakko olla, tiettäkö, vähintään. Sen pitää olla vähintään raolla, koska jos se on kiinni, ne kissat rupeaa raapimaan sitä ja se on kova. Eiköhän tää riitä tällä kertaa Outlastista. Mitä mieltä olette? Ihan hirveä ollut tähän mennessä. Ja nyt kun katsoo mitä meininkiä täällä. Ristejä, rest in peace. Joku hullujen huone. En tiedä, mutta mä oon sitä mieltä, että nyt riittää.